Savolaispojalla ruppaa kohta keittämään. Kyllä. Joo, pitihän se tuolta Pasarista, mikä tuo Outlet Pasarista ostuu, kuule ihan semmoset oikein Nikeen kollarit, vai mitkä pantsit ne nyt olikaan. Nikeen verryttelyhousut. Maksavat peräti kokonaista 8 €. Vielä ei rahoja törsätä hirveän isosti. Piraattinaikit, niin ne kyllä välttää tämmöselle kulukijalle ihan pois poikki. Joo, tämä on hyvä, tämä Ice Latte, vai mikä tämä nyt merkiltä oli. Joo, kyllä se on mukava käydä välillä rentoutumassa. Kerran vuoteen käyty aina jossain etelän tai missähän Itä-Kiinassa tässä nyt mua osaa liekkää tämä Turkki. Kyllä. Siellä sielu leppä ja rahat männyt. Kimmo, sullakin kaatuu pitkin. Kato nyt tuohon. Oho, se on pitkin pöytiä tuo Ice Latte. Parempi pöydälle, kun minä rynnyn. Ei oo nämä tavat ja tyylit oikein mualaispojalla. Mualaispojalla kohillaan. Joo, vielä ois muutama päivä, niin pitäis lähteä tässä sinne Suomen kylmään ja ankkeeseen Savoon. Kylmään ja ankkeeseen Savoon. No ei kai se niin ankkeen. Touhua. Näin on. Siellä näkyy sähköpussia näillä kylillä olevan. Näkyy aina tulevan sähköpussi. Perässä näkyy olevan tuommoinen ihan tavallinen pussi. Niin on. Siinä näkyy paikallisen pizzayrittäjän. Pizzakärri, pizzamopo. Ja tässä on tämä minun ystävätär ihan kotiin suomalainen ystävätär. En oo täältä uutta kehänurkota turkkilaista kahtelemaan. Ihan suomalainen nainen, onpa ihan paras nainen. Suomalainen nainen. Se röötläs nuo kafeelateet tuohon rinnuksille äsken. Enkä oo edes humalassa. Ihan selvinpäin tuntuu vielä. Kyllä tämä on elämätää siellä suuressa muovimassa. Näin on, ei mitään, myö tässä kahvitellaan ja lähdetään sitten kävelemään sinne hotellille. Tuntuu pitävän vielä merenrantaa lähteä aarinkotaan ottamaan tälle päivään. Ei mitään, me jatketaan tätä lommailua ja sillä viisi. Tuossa hotellilla on pelkästään saksalaisia porukoita, mutta sittenpä sieltä yhtä äkkiä kuule Savon murretta puhuva pariskunta tuli vasta. Ja vähän aikaa kun juteltiin kuule, niin kiuruveteläisiä olivat. Kiuruveteläisiä myös siinä hupateltiin ihan kunnolla. Ja kiuruveteläiset tuntui jo tänä päivänä lähtevän takaisin Suomeen. Me jäähän tänne. Onneksi Jäähän tänne saksalaisten valttoon. Aika paljon saksalaisia. Eläkeläisiä. Saksalaisia eläkeläisiä, niin kuin meikäläinen. No niin pikkusen vanhempia kuin sinä. Mutta ei mitään. Meipä jatketaan tässä tätä löhöilyä. Oikein mukavaa päivän jatkoa sinne Suomen kamaralle. Kiitos kun katsoitte Vilmin ja tilatkehän kanava jos sattuu, että kiinnostaa nämä savolaiset höpinät. Ei muuta kuin heippa!